nyt me tehdään tosiaan. Tota, meillä toi, meillä ei sanota, totta hampaiden pesu on vähän semmoinen, että siinä se, mutta ei se usko. Oiko eka takajalat? Jos saa vielä antaa vinkkiä, niin sano niiden numerot, kun ei me tunneta naapurin koiria. Niin. Mä opettelen tätä hommaa. Joo. Sen takia annettikin tämmönen vinkki. Eka. Hirveä teksti luettava. Eka. Nyt se menee niin kovaa. Näin! Vähän ylimääräistä, mutta lähtee heti. Niin, Kori, mitä sä nyt on? Mikä noin teki? Mitä hän nyt tarkoittaa? Ja putki, mene! Pian, että koira. On jo tulos on.